Ja nyt on ekaa kertaa musat, et alkaa sen verran painaa, kun on periaatteessa sieltä elokuulta asti toi pitkä ajan stressi kertynyt, ettei oo päässyt niinku täysin palautumaan missään vaiheessa. Kyllä tässä olisi päässyt lähteä varmaan 1.5 tuntia aikaisemmin, mutta ei vaan niinku jaksanut. Mikään olla semmonen ylikunto-olo. Vielä pitäisi tää huominen päivä vetää. Olisi ollut torstai, ei kun perjantaakin vielä vetää, mutta mä luulen, että voi olla, ettei vaan jaksa, mutta täytyy katsoa. Taas etelätuulta, että nyt tuulee suoraan vastaan. Pilvinen on siitä hyvä, et ei oo varjoin näkee. Ui vittu! Osu toi vasen poli kiveen se puskaalla. Ei tainnut taittua. Joo, oliko se nyt joku vajaa 1.6 edessä, 1.65 takana. Muista enää tarkalleen. Mitä siellä on? Ja alkaa noin niinku alasisäreidet olla ihan loppu. Ehkä ne lämpenee sieltä. Se onko? Enemmän tää just ottaa lihaksia, kun pitää koko ajan niinku kannatella tuota painoa. Menee jousituksella, eikö vaan istu satulassa. Niin se on jatkuvaa pumppuamista.
se on noin niinku tuolta alta. Siellä tuntuu. Suoraan naamaan tulee. Joo, oli tota naama ihan hiekassa eilen, kun lentää pikkukiviä koko ajan tuo etulokarista. Sohopään nousu.
Kääntyi liian myöhään, meni leveäksi. Osu suoraan siihen kiveen ja sitten se juuri oli tulossa. Saatana. Joo, nyt alkoi tuntua etureisissä. Sisäetureisissä. Sitten noin niinku pakaran lihaksesta tuonne sisäreiteen menevät. Ne tuntuu olevan niinku tosi loppu tuohon seisomiseen. Ha ha ha.
tuonne oikealle se kiilupään hartia kivikkolasku. Joo, tän pitäis olla hiekkatietä, mutta ne oli tarkoituskin, kun jotain niinku helpompaankin on kiva saada väliin. Täytyy toivoa, että kaikki tuli nyt vastaan. Kerroinkin niinku pääsee nottiin vähän maisemista, kun tää on niinku hiekkatietä, niin yleensä ei pysty niinku kattoo mitään muuta kuin sitä polkua. Maisemien ihastelu jää yleensä aika nullille. Thank you.
tässäkin hyvä jäkkä tiehän. Pirun vaikea kyllä. Ois. Siellä on semmonen keltaisen ruskeen border. Oliko se nyt terrierin? On lähtenyt porojen perään, se saattaa olla jossain tässä välissä. Se oli tossa niinku mitä kilsa tai pari tosta ylöspäin ne ruvan, kun on lähtenyt johonkin tonne oikeelle. Thank you.
sorjasta. Nyt taas aika ihanne keli, kun toi aurinko kuitenkin pilkottaa. Thank you.
osaltaan polkee enemmän tuo edessä. Mä en vähän eri lihaksille se polkeminen. Sieltä. Saatiin oikein ruuta auki. Ja alkaa vähän hikeä virta. On kyllä semmonen keli, että aika hyvin se kuivuu kuitenkin.
oikein sen valli. Toi on, mutta en tietenkään kohtaa muista. On semmoinen, että tuosta oikein tuossa kääntymisasemasta. Siellä on vanha silta. Ai vittu.
jo polkemiseen, niin nämä lyhyemmät kammet. Näistä on kyllä iso etu. Kyllä näilläkin voi tietysti jäädä lukkoon, mutta pyörii nopeammin ympäri ja ei ole jalat vierille. Tässä menee väliin toi kieli hampaitten väliin. Pitäis välttää sitä, ettei käy hassusti. Sammu tossa, niin tää varmaan tulee kohta 15 minuuttia. Kännykkä sammuu 10 minuutin päästä, jos siihen ei koske. Ai niin, mutta kun joo, mä koskien sen kaavun jälkeen siihen, niin tässä sitten varmaan mennyt joku kohta vai 20 minuuttia. Vaikea sulla paljon on kulunut, kun sulla tailee tossa välillä. Joo, tää vellisärpimä. Hieno meistä nyt. Sitten se voisi ollakin yötä, kun
Tuntuu, että tässä ei ole ihmisiä yleensä, tässä on aina. Ai niin, toi GoPro-akku piti vaihtaa. Joo, tässä oli tota... Pitä mennä vasemmalle. Välttää sen märän kohdalla. Tosi se nyt voi olla kuiva. Miksi tää? Ai joo. Nyt ei ihan hirveen märän vaikuttanut toi oikea puolika. Okei, okay, no se näkyy ehkä vähän lätäkkää. Joo, on tää se kuljempi linja. Joo, on se. On se lätäkkää. Tää on kuitenkin nyt niinku todella kuivaa. Vaikka onkin syyskuu. Ei ehkä ihan kesähelteiden kuivaa, kun nää yöt kylmenee, niin sitä vettä ei haihu öisin, vaan sitä kerääntyy öisin. Niin ei mene samalta vaan rutin kuivaksi. Et niihin isoihin lätäköihin niin ne kuivuu paljon hitaammin. Vaikka nyt onkin ollut ihan kesäkelit syyskuun ajan. Tässä mulla meni se poli osu johonkin. Muistan nyt kumpi poliisee se oli, mut se niinku vääntyi ihan kunnolla silloin. Silloin se kyllä niinku tuu saman tien, että se on vääntynyt. Oliks se, niin se taas oli jo. Mä olin just vaihtanut sen himosepikin jälkeen ja sit se tota tällä reissulla vääntyi saman tien. Thank you.
laukas kivi tohon jalan päälle. Jää niinku mukaan matkustajaksi. No, tai niinku sanoa noista dissektoreista tai kynissä on se huono puoli, että ne sivunapit on niin pienet, niin ne kuluu saatana nopeasti läpi. Sitten taas ne paksummat sivunapit, mitkä on assekaissa ja minionissa, niin ne kestää paljon pidempään. Pusikkoinen, mutta toistaiseksi se on ollut ihan hyvä. Se oli varmaan tuo ylempänä, kun se ärsyttävä pusikko alkaa. Tässä nyt vielä polkea ihan mukavasti. Pieni esimaku. Muistaakseni täällä on koko buffetti kohta tarjolla. On kyllä todella vaivaista koivua. Vastarinteen. Se on tietysti eteläänpäin toi rinne, niin siellä on ihan puustoa. Eli oksa pikkusen vaihtaa väliin. Okei, no. Ei tää nyt ollut niin paha, mitä mä muistin. Mä en tiedä, olisiko musta viime vuonna käynyt silleen, että mulla meni joku oksa tuohon jalan väliin, mutta en pääse jalan irti, josta mä jotenkin kuumattelin näitä hirveästi. No itse asiassa on varmaan, että mä ajoin sen kovempaa, niin silloin tää aika perseestä. Tuli aika hiljaa se iso kivi, ja se vaan tuli suoraan tuohon säären keskelle, niin on vaan niin ikävä. Joo, tää olisi hyvä, jos tää olisi vaan niin auki.
ei niinku... Vaikka tän pystyis... Olis tota möyritty uudestaan. Pystyis laskee, niin on tää silti siis... Rankka laske. Tässä on niin paljon kiveä, niin... Varsinkin kun on vauhtia, niin... Joutuu jännittää. Jalkoa joku matka. Kive. Siinä on niinku reiden kokoinen löysä kivi. %5 jäljellä lisäakkua. Tyhjä. Tuolta tuli ylhäältä joku polku. Tässä piti kääntyä oikealle, oliko se nyt tässä? Vai mitä jälkeen? Drifta edestä ja takaa. Joo, voi olla, että mä käyn vielä tossa kaunis päällä, niin vois laskea sieltä se suora linja alas. Se nyt silleen, että se pulkkamäki on oikea, eli mä en tiedä, mikä sit se vasen linja on. Ennen siinä oli vaan se yksi linja. Tää niinku vähän viileeks menee, kun toi aurinko ei paista. Tää on niinku tää uusi asfaltti. No, en tiedä kuinka uusi tää on, joku varmaan 10 vuotta. Niin. Tää on silleen loivaa menoa. Toi vanha oli paljon jyrkempi. Noin näkyy tuolta toiset puolet. Noissa aika siistit näkyvät noista alas. Tuohon vasemmalle tulee lisää taloja, joka on aloitettu rakentamista. Se on ihan vieressä toi eka rinne.
10% mennyt. Ja varmaan semmonen 11% tulee näin tähän. Vauhtia, kun tää on vaan suoraan laskuun. Tääs nyt oikeestaan kaipaiskin niin tehokkaampia jarroja. Kyllä nää niinku nyt on noissa jyrkiskohdista, kun on ollut paljon vauhtia, niin on kyllä tuntunut, että nyt vähän niinku laahaa, että toivois enemmän purevuutta. Tuulen suuntaan. Johtuisiko se siitä? Tukki liikaa vauhtiin, ettei on niin älytön vastatuuli. Siinä on sitä vauhtia, jumalauta. Ei vittu hirveästi niinku päästä, kun oli ihmisiä tiellä. Olisin kyllä hirveästi koen pois päässytkään, kun oli vastatuuli, mutta tota... Joo, toi on kyllä, toi on kova. Yeah. Mä nyt en tiedä kumman mä vedin, menisikö sen vasemman vai oikein. Joo, nää on kyllä siistejä nää
välipolut, mitkä menee tänne Laaniloon. No käytännössä tää on se välipolku ja sit vasemmalla on se normi hiihtoura. Pitää vähän kovempi vauhti, että pystyy kääntymään liikaa hidasta. Kilsaa 32%. Yeah. Naisten puolelta tuli 4 ja ne tuli vissiin justiinsa vaellukselta. Täällä on 2 miestä, mutta ne lähti just kun mä tulin. No tää on helvetin hyvä sauna. Tää oli silloin niin viime vuonna se naisten sauna ei toiminut. Niin oli tota kaikki tässä saunassa. Mut joo, tää on helvetin hienoa nää hirsimäki. Iso hirttä.